No niin. Nytpä se olisi testissä sitten tämä peuran lihasäilyke, mitä tuli sieltä Satakunnasta. Aukasta taas paketti. Katsotaan vähän minkälaista tämä on. Tämähän on niinku tosiaan niinku palapaistia. Ai hitto, miten hyvän näköistä. Maku on kyllä mellevä. Älyttömän hyvä. Tuota meinasin, että laitan, minä olen voileipäkakkuu tekemässä tässä Nellin juhlille. Tämmöistä kakkua on, siinä on jo pari kerrosta on, päällempi kerros on tuota, tästä nyt oli suomalaista kotimaista meetwurstia ja sitten siinä on palvikinkkua, tosi isempi kerros, alempi kerros, mut tämmöstä lihaa, kävisköhän tää siihen, miksei ei käy. Tää vähän tuota muussata, ottaa nestetä pikkusen pois, muussata ja levitellä pinnan päälle, niin eikö se siinä ole? Joo, hyvä, siitä noin tulee. Joo, tuo on kyllä ihan 5/5 tavaraa, ei tosiaan mitään nötköttiä, vaan ihan täyttä lihaa. Voi että tämmösen kun ottaa eräretkellä repusta ja rupee siitä leivän päälle laittamaan, niin kyllä ne on kaverit kateellisia. 5/5. Kiitoksia älyttömän paljon lahjoituksesta. Olen kyllä otettu ja annettu ihan samanaikaisesti näihin kuviin ja tunnelmiin. Päättyy tämä lähetys täältä näin.